Hyvää päivää vaan kaikille pitkästä aikaa. Se on tammikuun 14. päivä armonvuonna 2026 ja mä oon jälleen kerran ilmestynyt Kainuuseen tai Kainuuhun sen. No, en oo täällä ollut yli 2 vuoteen muuten kuin silloin Koillismaan hiihtojen jälkeen, kun pysähdyin kotimatkalla Suomussalmelle yöksi. Mutta mä oon nyt täällä maakunnan eteläosassa tämmöisellä Jämäsvaaran alueella, Kuhmon eteläpuolella, ehkä joku 15 kilometriä. Tää on siis tämmönen, ei ole mikään kansallispuisto, vaan luonnonsuojeluohjelmien alue. Joku, olisiko 20-34 kilometriä. Täällä on siis vanhaa metsää ja muutamia vaaroja, just se Jämäsvaara ja muun muassa. Ja sitten semmonen Jämäsjärvi kuumottelee läsnäolollaan tuossa reilu kilometrin päässä tuossa vaarojen takana. Ja täällä on sitten yksi autiotupa, pari laavua ja yksi tulipaikkaa, jonkun verran merkattua reittiä, mitä en kyllä varmaan hirveästi aio seurailla. Ja sitten tietysti jotain muuta vanhaa metsätietä, sellaista polkua. Mä oon täällä 2-3 yötä, riippuu oikeastaan ihan siitä, että kuinka hyvin mä viihdyin ja tälleen. Päivämatkat ei tule olemaan mitenkään kovin pitkiä, noin niin kuin kilometreissä mitattuna, että hankikanto ei ole mitenkään kovin hyvä ja tää ei ole tosiaan mikään jättimäinen alue, mutta varmaan saa silleen se 3 yötä ainakin kulumaan täällä jotenkin. Mä just lähdin liikkeelle tosta tieltä ja on nyt suuntaamassa tommoselle Hepolammin laavulle. Sinne on 2 tai 3 kilometriä. Pimeyshän tässä laskeutuu kohta, niin varmaan aika nopeastikin, niin otsalampunkaan sitten mennään suurin osa tämän päivän etapista. Mut joo, tämmöstä tällä kertaa. Tässä mun matkan varrella on tämmönen 2-lampisen laavu. Tää on kyllä ihan kivalla paikalla, mutta mä oon hiihtänyt maksimissaan puoli tuntia ja saanut vasta lämmöt päälle, niin mä jatkan matkaa. Piti kuitenkin tulla kattelemaan, että minkälainen mesta tää on. Äiti suuttuu varmaan pahanpäiväisesti, kun se näkee, että mä hiihdän täällä ihan kauluspaidassa. Mutta tää käy kyllä ihan työstä. Mä mietin, että pitäisikö jopa vähän hidastaa tahtia. Tossa on kyllä tulossa yksi tommonen metsäpätkä ennen sitä Hepolammin seutua, mihin mä ehkä haluan kuitenkin varaa vähän sitä aikaa, että jos siitä ei pääsekään niin helposti. Tää on nyt yllättävän hyvin kantaa tuo hanki. Et vois olla rankempaakin. Semmonen raportti täältä metästä tähän väliin, että kyllä täällä eteenpäin pääsee, kun vähän ennakoi, että mistä kulkee ja pitää mielessä sen, että ei tässä mikään kiire tänään ole. Jees, Hepolampi on nyt saavutettu. Uskokaa tai älkää, mutta siinä kävi semmonen ihan klassinen, että heti kun mä menin ääneen sanomaan, että meno on semmoista huoletonta, niin sitten ne vaikeudet vasta alkoikin. Ei nyt mitään kovin dramaattista, mutta siellä oli aika vähän lunta ja huono hankikanto ja paljon kaatuneita puita tuolla metässä. Niin se tosiaan se matkanteko hidastui siinä aika lailla. Mutta siis kellohan on nyt vasta 5. Mä oon ollut maastossa 3 tuntia. Että tässä on tosiaan ihan hyviä aikaa. Hetken sä ajettiin tätä laavuukin, että ihan siinä Hepolammen rannassa ollut, että vähän täällä ylempänä. Kävin katselemaan, että liiterissä on puita, mutta ennen kuin mä alan tekee tulta, niin mä käyn ihan oikeastaan ajankuluksi katselemaan tuossa lammella, että jos se ei ole ihan umpijäässä, että saisinko mä sieltä otettua vettä ruoanlaittoa varten. Muutenhan mä sitten sulattelen lumesta ne vedet, että tulee nuotio varmaan loimotettua tässä illan mittaan aika paljon.
lumitöitä pitää tietysti tehdä ennen kuin laittaa mitään tuli tuohon. No löytyihän sitä vettä. Siinä oli joku 20 senttiä ehkä tota jäätä. Tämän mukaan edellinen kävijä on ollut ennen joulua, eli 3 viikkoa sitten. Joo, kello on jotain 8. Ja mä sain ihan hyvä tovi sitten hoidettua ne mun askareet, mitkä liittyy lähinnä ruoka- ja vesihuoltoon. Mä oonkin aika pitkään nyt vaan käytännössä tuijottanut tuota tuulta, mutta kyllä se alkaisi pikkuhiljaa ole aika vetäytyä tonne tuplamakuupussin sisään. Niin me toivotaan tässä vaiheessa hyvää yötä. Hyvää huomenta. Mä heräsin silloin, kun oli vielä hämärää ja siinä sitten aika pitkään kuitenkin vetkuttelin se makuupussista poistumisen kanssa. Tai siis, jos totta puhutaan, niin yritin saada vielä unta, vaikka tiesin, että olisi kannattanut vaan nousta. No, mä heräsin siitä, tai siis nousin ja päätin tehdä pienet tulet tohon, kun mulla oli vähän vesiä keiteltävänä, kahviin, puuroon ja tohon ruokatermariin. Mut siinä nyt tuntui sitten kestävä pieni ikuisuus. Oli vähän märkää puuta ja tuntui, että ei vaan vedet lämmennyt tai jotain tämmöistä. Niin, on tässä nyt pari tuntia tätä heräämistä tehty, mutta siitä sitten nopeasti liikkeelle. Mä oon tänään menossa sinne autiotuvalle, eli Jämäshoville. Se on tuolla Jämäsjärvellä semmosella pienellä saarella. Mulla oli alun perin tarkoitus mennä sinne tosta Hepovaaran yli, mikä on tässä mun itäpuolella. Mutta kun täällä metässä kulkeminen on niin haastavaa, raastavaa, niin mä suosin näitä soita sitten, että mä menen tuohon Hepolammelle ja lähden siitä sitten tuommoista jonkin sortin suomaastoa pitkin. Vähän pitää mennä metsän kautta, mutta sitten mä pääsen sinne Jämäsjärvelle ja siitä menee varmaan aika vauhdikkaasti. Et eihän tonne ole Linnuntietä, kun on joku 2 kilsaa tonne tuvalle. Se on käsittääkseni aika pieni. Olisiko siellä laavupaikat, siis laveripaikat vaan 2, niin toivotaan, että mahtuu.
No niin, terveiset täältä Jämäshovilta. Tämähän on tosiaan tämmönen aika pieni koppi, mutta kyllä mä tänne mahun. Luultavasti tää lämpenee aika nopeasti, vaikka päivä paistaa tosta seinästä jostain kohdista läpi. Ennen kuin mä kuitenkaan alan lämmittää tätä ja asettumaan sen enempää, niin mä syön, pidän pienen tauon ja sit mä lähden kevyemmällä varustuksella tekee jonkun pienen hiihtolenkin. Mä käyn ehkä kattelee tuolla itse Jämäsvaaran rinteellä, että miltä siellä näyttää, voiko siellä hiihtää tai jotain tämmöstä. Mä menen ehkä vähän asioiden edelle, etenkin kun mä edes tiedä, että lähdekö mä täältä huomenna vai ylihuomenna. Mutta mä vähän kartoitan tässä samalla, että mitenköhän täältä pääsee hiihtämään pois sen nahkion kanssa. Mä menen kattoo tämmöstä yhtä notkoa tossa, mikä vie sinne mun lähtöpaikan suuntaan. Joo, en tiedä välittyykö kuvasta, mutta on tosiaan melko vaivalloista kulkea täällä Jämäsvaaran rinteellä. Mä pistin itse asiassa siellä Laavun vieraskirjaa lukiessa merkille, että monet oli sanonut, että ihan tuolla merkattujen reittienkin varrella on melko haastavaa, varsinkin noiden kaatuneiden puiden takia. Mut mä nyt jatkan vielä jonkun matkaa ainakin. Tässä on nyt tätä merkattua reittiä. Tuossa lumen alla menee siis pitkospuut. Tonne suuntaan kun lähtee, niin pääsee sinne Jämäsvaaran huipun tuntumaan. Ja sit jos lähtee toiseen suuntaan, niin sieltä pääsee parin mutkan kautta sinne Kaksilampisen laavulle, minkä ohi mä menin eilen iltapäivästä. Joo, mä hetken aikaa seurasin tätä reittiä sinne Jämäsvaaran suuntaan. Olisi ollut ihan hauska nähdä, että minkälainen se on sieltä päältä. Olisiko sieltä ollut mitään maisemia? No en usko, kuitenkin. Ja sieltä toiselta puolelta olisi ehkä saattanut päästä takas sinne järvelle silleen kivasti. Mutta meni aikamoiseksi tarpomiseksi. Tuossa piti ottaa, no heti tässä mun takana on yksi kohta, että piti ottaa sukset pois jalasta. Että oli sen verran jyrkkää ja vähän niinku kivikkoista. Ja sitten siellä oli tosi paljon niitä kaatuneita puita ja muutenkin vaan vaikea kulkusta se maasto. Sitten mä kadotin noin reittimerkitkin jossain vaiheessa. Ja sitten huomasin myös sen, että kohtaan tässä alkaa hämärä laskeutua. Niin tuun valosan aikaan pois vielä täältä vaaran rinteeltä. Et nyt sitten nöyrä tappio. Seuraalle noita mun aikaisempia reittejä takas sinne tuvalle. Tuossa on lumen alla semmonen pieni sohjokerros ja sen jälkeen on sitten se varsinainen jää. Vähän roisku siinä hakatessa, mutta saavutin kyllä tuon järviveden ihan tosta jään läpi. Alkaa tupaan tulemaan lämpöä. Aika tehokkaasti tuo lämmittää noita vesiäkin. Mulla varmaan kiehuu kohta tuo ensimmäinen järvivesikattila tosta. Ei se nyt kovin kauan siinä ole ollut. Ihan jees. Vois alkaa vähän ripustelemaan noita makupusseja ja hikisiä vaatteita tuohon roikkumaan ja tälleen. Mä oon tässä autiotuvan mukavuuksista nautiskellessa miettinyt, että onhan mukavalla erällä taas. Mä en oo itse asiassa nukkunut ulkona sen mun elokuisen repokairan vaelluksen jälkeen. Et olisiko se ollut tuossa lokakuussa kyllä, olin paremman puoliskon kanssa tuolla Torronsuolla semmosella päiväretkellä. Ja oli kyllä tosi kivaa, mutta on siis jäänyt tommonen ajanviettäminen luonnossa vähäisemmäksi, mitä se on normaalisti ollut. Et noi opiskelut on pitänyt mut välillä aika kiireisenä ja sit on vähän koittanut jotain muitakin juttuja harrastella ja tietysti on viettänyt aikaa perheeni kanssa. Et mun poika täyttää kohta 2 vuotta ja musta tuntuu, että se saa joka päivä jotain uusia ideoita ja hirveästi lisää virtaa.
Ja mä saan olla aika paljon juoksemassa sen perässä. Se on kyllä ihan parasta, mutta siinä kyllä oma virta on välillä aika vähissä. Sitten tuntuu, että niinä viikkoina, kun olisi vaikka aikaa ja ehkä energiaakin lähtee johonkin, niin on luvattu sitten vaan jotenkin niin huonoa keliä. Ja jos ihan totta puhutaan, niin mulla ei ehkä ollut samalla tavalla mielessä semmosia kiinnostavia kohteita, mihin mä haluaisin lähteä uhmaamaan sitä keliä. Etenkin semmosia kohteita, mihin mä voisin siis lähteä silleen suht lyhyellä varoitusajalla ja ei tarvitsisi mennä mihinkään toiselle puolelle Suomeen. Mutta se on semmoista välillä. Näitä talvireissuja tulee kuitenkin odotettua kuin kuuta nousevaan. Että tässä on semmoinen tietynlainen uutuuden viehätys edelleen ja ihan jotain yhdenkin yön reissua odottaa tosi innolla, puhumattakaan jostain tämmöisestä useamman yön retkistä. Tää taitaa nyt olla 5. talvi, kun mä menen noilla metsäsuksilla, mutta syystä tai toisesta noin mun hiihtämiset on vaan jäänyt suhteellisen vähäisiksi. Niin sen takia näissä on semmoinen oma spesiaali tunnelmansa itselle. Nämähän on siis mulle tämän talven ensimmäiset hiidot ja toivon kyllä, että jos toi talvi jotenkin jatkuu kohtuullisena, että pääsis vähän enemmänkin hiihtelemään. Pulkkamäessä on kyllä tullut vietettyä aika paljon aikaa ja toivottavasti sitäkin pystyy vielä jatkamaan tuolla etelässäkin. Hyvää huomenta. Tuli nukuttua aika makoisasti, suurin piirtein 9:30, 10:30. Mutta ei haittaa, että vähän tuli tämmönen myöhäisempi herätys, kun mä päätin eilen illalla, että mä jään tänne 3. päiväksi tänne mestoille. Ja mä saisin varmaan päivän kulumaan hyvin tässä mökissäkin tätä lämmitellessä ja päiväunia nukkuessa ja kirjaa lukeessa, mutta mä en kuitenkaan kehtaa polttaa mitään kuutiollista noita valtion puita ihan vaan, mä voisin elää mun omaa off-grid cabin lifea, niin kuin ne sanoo tuolla englanninkielisen YouTuben puolella, vaan mä lähden päiväksi hiihtelemään tonne alueen länsiosiin. Siellä on jotenkin semmosia lampia, mitkä näyttää semmoisilta mielenkiintoisilta kohteilta, mihin suunnistaa. Mulla on tämmönen reppu messissä täällä, mikä on toiminut ahkiolaukkuna, niin mä lämmitän tänne vähän. Tai siis laitan ruokatärmäriin vettä tänne ja otan sitten tietysti juomavettä, otan pienempää evästä mukaan ja jotain lämmintä vaatetta ja lähden sinne sitten hiihtelemään ja tuun sitten alkuillasta takas tänne mökille. Mä otin tänne messiin noita muutamia tommosia puolityyjiä kaasupulloja, mitkä on ihan tyhjän panttina mulla himassa, kun ne nyt mahtuu tuohon ahkioon ja mulla on tuohon mun keittimeen joka tapauksessa se mikä suutin. No anyway, mutta se tuntuu nyt olevan todella hidasta, että saa nyt nähdä, että riittääkö noi kaasut ja ehtiikö se kattila tai se vesi lämmitä ennen kuin se jäätyy uudestaan, että vaikka tuolla nyt ei ole niin kova pakkane. Et tässä nyt odotellaan, että saisi ne vedet tehtyä. Sitten kun mä sen aamiaisen, niin mä raivaan vähän tänne tilaa, että jos tänne sattuisikin tulee jotain muita, niin tää ei ole ihan levällä, että mulla on taas kamat kyllä ihan ympäri kämppää. Joo, mä otin tosiaan jonkinlaiseksi tavoitteeksi tommosen Salkolammen, mikä on tuolla länsiosissa tätä Jämsänvaaran aluetta. Sinne päin ainakin pyrin. Menen tässä vajaa 2 kilsaa tätä Jämäsjärven jäätä pitkin. Osittain ihan samoja latuja, mitä eilen hiihteli. Mut jatkan sit tosta vähän vielä pidemmälle näitä jäitä pitkin ja sit jossain hyvässä kohdassa alan suuntaamaan sinne mettään ja sinne Salkolammen suuntaan. Et saan nähdä, että pääsenkö sinne asti, mutta ihan kiva keli. Kiva keli hiihtää ja näin.
No niin, Salkolampi on nyt viimeinkin saavutettu tai löydetty. Meni aikamoiseksi suunnistamiseksi tuossa jossain vaiheessa. Tuli pari U-käännöstäkin tehtyä. Mutta kyllähän tää sitten löytyi lopulta, kun yhden vaaran, tai ei se nyt vaara ollut, yhden pienen mäen yli meni vielä, niin sitten löytyy yksi pienempi lampi, mikä avulla mä osasin löytää tänne. Huomasin siinä suunnistaessa, että eihän tämä edes ole se lampi, mitä mä olin alun perin kotona miettinyt vähän niin kuin semmosena kaukokohteena. Mä olin semmoista Kaisalalampea miettinyt, mikä on siis samalla suunnilla, mutta vähän kauempana. Mutta ei tässäkään mitään valittamista ole, enkä mä olisi sinne asti varmaan edes jaksanut tai kerännyt suunnistaa, niin mä vietän sen ruokatauon nyt tässä. Lähden sitten jotain reittiä takas sinne tukikohtaan. Täytyy nostaa kissa pöydälle. Niin sanotusti kohdata se elefantti olohuoneessa, vai miten se sanotaankaan. Kun joku varmaan tälläkin hetkellä miettii, että onpa sillä siisti takki. Ja näin no munkin mielestä. Mä ostin siis viime talvena tämmösen, kun halvalla sain tämmösen Romanian armeijan ylijäämämanttelin, ties minkä sodan ajoilta. Oikeastaan vaan semmoista coolia kaupunkipukeutumista varten. Ja mähän sitten on todennutkin, että aika lämmin, että on semmoista paksua ja tiivistä villakangasta. Onko sen tekstiilin nimi sitten Sarka? Vai mikähän se on? Sarka se taitaa olla. Ja päätin sitten kokeilla tätä eräolosuhteissa. Tämähän on aika järeä takki, että en todellakaan ottaisi tätä millekään rinkkavaellukselle taukotakiksi mukaan. Mutta täällä ja Pulkkamäessä on todettu ihan toimivaksi. Tää suojaa mukavasti etumustaa takamustakin ja pitää ihan lämpimänä. Siinä on vaan se homma, että mä näytän tässä asustekokonaisuudessa varmaan joltain Puna-armeijan pikku-upseerilta. Mutta ehkä ne ei sit ihan heti ammu mua, jos se tulee tosta rajan yli. Juu, alkaas tämän päivän hiidot olemaan tässä. Olihan mä liikkeellä reilu 4 tuntia. Se on nyt itse asiassa 15 yli 4 ja joskus ennen 12 lähdin liikkeelle. Eli ihan hyvin. Olihan mä melkein puoli päivää hiihtämässä. Muutaman pienen tauon tietysti pidin siinä. Mä liityin siihen mun aikaisemmalle ladulle jo siellä Hepolammin eteläpuolella. Eli siellä, missä mä hiihtelin silloin ensimmäisenä iltana. Kyllä kävi sääliksi toissapäivän telttateuvoa, kun mä katselin, että minkälaista se mutkittelu on siellä metässä ollut otsalampun valossa ja sitä ahkioa perässä vetään. Mutta niin, mä opin eilen aika hyvin, että miten toi kamina ja miten tää tupa toimii, niin mä tiedän, että mä saan kyllä vedet kiehumaan ja mun hikiset kamat aika nopeasti kuivumaan sitten kun mä haluun. Niin mä nyt hetken hengähdän tässä ja sitten mä haen tuolta järvestä vähän vettä valmiiksi tohon kaminalle ja sitten mä lähden hakkaamaan polttopuita illan tarpeeksi. Mullahan on joku ihme homma näiden polttopuiden kanssa. Eli vaikka tuolla kaminalla olisi kuinka paljon tätä polttopuuta kasattuna ja olisi sytytyspuita pätkitty valmiiksi ja olisi hienot kiehiset tehty niin kuin hyvin tapoihin kuuluu, niin mulla on aina semmonen tarve, että mun pitää tehdä ne puut itse. Ja en tiedä mistä se tarkalleen johtuu, mutta ei se mitään siis ylimielisyyttä ainakaan ole, että mulla on parhaat polttopuut. En mä edes osaa tehdä semmosia hienoja kiehisiä, mitkä on semmosia kauniita kiehkuroita tai mitään tämmöstä. Mä en sit tiedä, onko se joku semmonen homma, että kun mä oon tekemässä lähtöä, niin siinä saattaa olla jotain pakkaamista ja suunnistamista edessä. Ja sitten jotenkin jaksaa enää keskittyä mihinkään polttopuuhommiin. Vai onko se joku semmonen juttu, että tarvii kontrolloida omaa käyttöä? Eli meinaan siis sitä, että kun itse täältä valikoi ja hakkaa nämä pöllit ja kantaa tuonne kaminalle, niin pysyy sitten vähän niin kuin kärryillä, että paljon sitä puuta oikein kuluu. Vai onko siinä sitten joku
kiehishäpeä vaan kyseessä. En tiedä, mutta näin on vaan joka kerta tehtävä. Ja sitten tietysti, että jos me menen johonkin tuvalle ja siellä ei ole yhtään mitään sytykkeitä tehty eikä yhtään puita kannettu sinne tupaan edes sisälle, niin kyllä mä nyt sen verran noudatan niitä hyviä tapoja, että kyllä mä sit itse sinne aina jotain vien. Vaikka on sitä mieltä, että kun nämä puut tekee itse, niin pysyy sit tosiaan homma jotenkin tietyllä tavalla hanskassa. No, kyllä se siellä sivu osuu. Mulla on tossa nyt vesiä odottamassa kiehumista. Ja osa siitä menee ihan iltaruokaa ja sitten osasta tulee juomavettä. Laitan sen tietysti tonne ulos jäähtymään ja osaan sitten menee termospulloon aamukahvia varten. Pitäisi pysyä lämpimänä. Mä en siis todennäköisesti jaksa huomenna aamulla alkaa tekemään mitään tulia tai kiehuttaa vesiä, koska kaikki mun vaihtoehdot on aika hitaita. Meinaa siis tää Camina, Spree tai ne kaasunjämät. Niin mulla on sen verran snacksia jäljellä, oikeastaan pähkinää, suklaata, proteiinipatukka. Et sitten voi vetää ne aamiaiseksi ja termoksesta sen kahvi. Sitten jos tästä nyt jää jotain vettä yli, niin käytän sitä tiskivetenä tai säästän vielä juomavedeksi. Ihan lämmintä on vielä. Elikkä hyvää huomenta. Vähän monestikaan näinä lähtöaamuna jaksaa jäädä nysväävää tänne mestolle mitenkään kovin pitkäksi aikaa. Ja mulla on nytkin vähän semmonen ajatus, että mä haluaisin kerkeä meidän saunavuoroon, mutta mä en halua tehdä mitään törkeitä liikennerikkomuksia. Niin mä oon tässä hereillä jo vähän 6 jälkeen. Mulla oli herätys 6, mutta mä heräsin jo tossa 5:05. Niin, kun mulla on sinne autolle sitä matkaa, ei se ole Linnuntietä kuin 2 kilometriä, mutta siinä on yksi notko, mistä mun pitää nousta ylös täältä alavasta järvimaastosta ton ahkion kanssa, niin mä haluan varaa siihen vähän aikaa. Niin mä heräsin tänne kylmään koppiin nyt juomaan tätä suht kuumaa kahvia ja veden tosta pienen aamiaisen ja pakkaan kamat ja lähden liikkeelle. Joo, tupa on nyt lakastu ja omat kamat kerätty ja vielä pari kertaa tarkistettu. Kello on 7:15, eli melkein ollaan aikataulussa. Nyt ei ota muu kuin lähtee hiihtää tonne pimeälle järven jäälle ja siitä sitten pimeeseen mettään. Ja katsotaan ehtiikö se aurinko nousta vielä ennen kuin tää reissu loppuu. Huhhuh. Vähän hengästyttää. Nonni, aika lailla 2 tunnin hiihtämisen jälkeen mä oon viimeinkin saavuttanut tän tien. Ja mulla olisi enää jäljellä vaan tommonen ajourakka kotiin, mutta se ei ole niin jännä juttu, että mä alkaisin kuvaamaan sitä. Niin tää video alkaisi olemaan tässä. Oli kiva päästä tsekkaamaan nämä Jämäsvaaran seudut. Mä siis joskus viime kesänä bongasin tämän paikan, kun mä kattelin ilmakuvista jotain retkikohteita. Niin näinkin suhteellisen nopeasti pääsin paikan päälle. Oli tosi mukavaa ja semmonen hyvä fiilis lähes koko ajan. Mutta tietysti siihen vaikuttaa se, että oli aika tämmönen luksusreissu, luksusloma, kun oli laavua ja etenkin sitä autiotupaa siinä käytettävissä. Mutta eipä siitä tarvinnut aina olla etsimässä sitä kaikista ankeinta kokemusta. Tää oli ihan hyvä reissu. Joo. Mullahan silloin toissa iltana sanoin, että mulla olisi kiinnostusta hiidellä vielä lisää tänä talvena. Se ei ole nyt 2 yössä se kiinnostus mitenkään kadonnut, vaan edelleen noin samoilla linjoilla
Ja tässä nyt on kaikenlaista suunnitteilla, mutta mä en ala vielä tässä vaiheessa mitään mainostelemaan tai lupailemaan. Mutta jos sä seuraat mun kanavaa, niin, tai kirjoittelet aina silloin tällöin tonne ylös YouTube-hakukenttään, että Teltta Teuvo, niin se voi olla, että siellä on joku päivä sitten tullut taas uusi hiihtovideo NS-eetteriin. Mut en mä nyt oikein keksi tähän enää mitään muuta sanottavaa. Mä lähden käynnistelemään tota autoa. Toivon, että lähtee käyntiin. Että kiitos vaan kun katsoit tämän videon ja mukavaa talven jatkoa kaikille. Se on moro.